Tuohon vastarannalle joen länsipuolelle suunnitellaan parhaillaan suurta hypermarket-kauppaa, jossa olisi elintarvike- ja erikoistavarakauppaa ja siihen liittyvää liikennettä. Ja se tulisi olemaan korkeimmillaan 5 kerroksen korkuinen ja tulisi täysin hallitsemaan jokimaisemaa tältä osin. Eli se sopisi tähän yhteyteen erityisen huonosti. Tulee tuommoinen 200 metriä pitkä muuri, joka jatkuu sinne etelään sitten ja peittää tämän jokimaiseman tältä osin. Alun perinhän tätä hanketta ei oltu ollenkaan suunniteltu tälle alueelle tai ylimalkaan, vaan nämä kaksi suuriyritystä, Hartela ja Kesko, olivat päätyneet keskenään tämmöiseen ajatukseen ja sitten lobbasivat kaupungin virkamies ja poliittisen eliitin tämän taakse. Ja siltä osin voi sanoa, että tämä on lobbauksen työnäyte Porvoossa. Tämä laaja kauppahanke tulisi rajoittumaan kansallisen kaupunkipuistoon, jonka ympäristöministeriö on päättänyt perustaa Porvooseen Porvoon kaupungin myötävaikutuksella. Ja tämä tulisi vaikuttamaan erittäin merkittävästi kansallispuiston ilmeeseen tällä alueella. Matkailun kannaltahan tämä olisi tietysti suureksi haitaksi siksi, että Porvoon jokimaisema ja Porvoon luonto ylimalkaan on johtava matkailuvaltti tälle kaupungille ja se tulisi tuhoutumaan tältä osin. Ja sitten liikenne tulisi lisääntymään voimakkaasti tällä alueella, joka ei ole suunniteltu ollenkaan sellaista liikennettä varten, eli myös liikenteen melu ja vaikutus suoraan luontoon olisi hyvin kielteinen. Tätä hanketta on laajalti Porvoossa ja porvolaisten piirissä vastustettu, ja tämä vastustus varmasti jatkuu, mutta nyt ei ole vielä liian myöhäistä yrittää vaikuttaa.